Pohjatyöthän on kaiken A ja O silloin, kun lähdetään pihan kiveyshommia tekemään. Ja tämmöisillä vanhoilla pihoilla monesti ne pohjat on jo aika hyvässä kunnossa. Siellä on kaadot ja kaikki kohillaan. Ja tässä yläpihalla nyt, kun me vähän noita kaatoja jouduttiin muokkaamaan uuteen uskoon, niin korkokoneella me tehtiin tuohon reunoille tommoset korkopatit, minkä mukaan me sitten linjarilla ja asfalttikolalla saatiin tehtyä tähän tasainen kohta, tai silleen tasainen kohta, että sitä kaadot menee oikeaan suuntaan. Aluksihan kannattaa asfalttikolalla levittää nämä hiekat niin kuin tähän suunnilleen suoraksi ja sen jälkeen vielä sitten pitkällä linjaarilla tasata niitä. Lopuksi ajaa sitten vielä tärylätkällä niin, että se maa varmasti sinne tiivistyy ja siitä pohjasta tulee kova. Tämä pihakivi, jota me tähän asennetaan, on nimeltään Vanha Hollola. Ja tämähän on valmistettu ihan Suomessa, niin kuin nimikin kertoo, niin Hollolassa. Ja tämä kuvio koostuu 3 erikokoisesta kappaleesta ja nämä reunat ei ole missään kohtaa suorat, vaan siellä on tommonen kaunis kaareva muoto joka puolella. Ja näitä löytyy 3 eri väriä, eli siellä on tämä musta, mitä me nyt tähän asennetaan, ja sitten löytyy vielä punainen ja harmaa. Niin on, ja täällä tulee kyllä aika elävän näköinen piha, mutta ennen kuin näitä kiviä päästään latomaan, niin pitää tietenkin asentaa toi asennushiekka siihen, ja sehän on tuommoista kivituhkaa, eli puhutaan 0–8 millin kivellä, mitä meillä tässä on. Ja nytten noitten tärytettien pohjien päälle, että sitä saadaan oikea kerros siihen, niin meillä on apuna tommoset 20 milliä paksut metalliputket, eli niitä myöden sitten linjarilla saadaan siihen semmoinen pehmeä asennushiekkakerros, ja nyt kun noita putkia sitten vedetään eteenpäin, niin noi putken kolot pitää sitten täyttää myöskin asennushiekalla. Jos siellä näkyy jotain isompia kivenmurikoita, niin ne kannattaa ottaa pois, niin silloin se kivi ei jää kantamaan siihen sitten sen pienen kiven päälle. Rauhallisesti kun näitä latoo, niin nämä linjat tässä aika hyvin suorana, mutta nyt kun jos näkyy, että täällä on joku kivi vähän pykältää, niin siihen voi pikkasen antaa kuminuijaa tällä viisiin, niin sen saa pysymään sitten suorassa. Mutta silloin jos tehtäisiin ihan suorakaiteen muotoista kivetystä, niin silloin siihen voitaisiin laittaa esimerkiksi 2/4 pätkä ja antaa ihan kunnolla lekaa sinne 2/4 päätyyn, niin silloin se, tai kylkeen, niin silloin se suoristaa niitä rivejä ja silloin se rivit pysyy hienosti suorana, niin kehtaa naapurillekin sitten leveillä. Näin on. Sitten kun on aina semmonen tarpeeksi iso alue ladottu ja nytten se pitää olla sitten tää kiven pinta täysin kuiva, niin sitten päästään asentaa fillerihiekkaa ja tärylätkällä ajelee tätä ylitte. Eli siihen ei saa ottaa liian painavaa tärylätkää, eli meilläkin on tommonen 75-kilonen tärylätkä, missä on vielä tommonen kumisuojus siellä alla. Ja tähän harjataan tuommoista 0–0,7 millistä hiekkaa, eli tosi hienoa fillerihiekkaa. Sitten kun se on harjattu sille, että kaikki raot on täynnä, niin sen jälkeen lähdetään tuolla tärylätkällä ajelemaan sitä ylitte. Ja niin pitkään sitä tärytellään, kun ne raot sitä hiekkaa vetää.